Jukka täysidiootti. No, mitäs tällä kertaa? No sille ei ikinä pitäisi kertoa yhtään mitään. Mitä enempi se tietää, niin sitä enempi se sotkee asioita. Tuttu tunne. Ja sitten kun se rassukka, se on vielä niin sinisilmäinen ja hyväuskonen. Niin kuin me molemmat kokemuksesta muistamme. No, toisaalta toi on Jukan parhaimpia ominaisuuksia. Joo, mutta hei, aattele nyt. Se oli suunnilleen viimeinen, joka sai tietää, kuka Sofia niin se oikeesti on. Hei, ajattele, jos se tietäisi, että mä tiesin ennen sitä. Juu. En ajattele. Hei, ei ajatella. Ole! Buenas tardes, señora. Viva! No. Buenos tardes. Näetkö kelpaa vai? Tietysti. Pukee sua, mutta kun mä haluaisin edelleen jutella sun kanssa. Sit mentiin. Vamos. Teemu, mitä sä teet? Aamu. Just sanon. Vähän vaikea sanoa, kun toinen käy päälle kuin häkää. Siinä on vähän vaikea varoitella. Toi sun pukus oli tollainen valtion salaisuus. En mä voinut tietää, että sä oot siellä sisällä. Ehkä mä voinut tietää, että mun nysväveliini on yhtäkkiä alkanut suutelemaan tuntemattomia naisia. Kun sun nysväveljensä vaan halus vähän irrota. Mikä sua oikein vaivaa? Haluu leimautua miksikään nysväksi. Mä haluaisin vaan tehdä ton mustasukkaseksi. No etkä se onnistunut. Voi ei. Hei, saisinko mä yhden oluen vielä? Hei, anna olla. Mä tarjoan. Sähän se herrasmies olet. No vähän vaan vanhan aikainen. No, en mä nyt niinkään sanois. Mun mielestä sä oot yllättävän moderni ja joviaali siinä, miten sä asioita hoidat. Ai. Niin harva mies pystyy siihen, mihin sinä. Eli? No tommoseen avarakatseisuuteen. Antamaan anteeksi entisille vaimoille kaikki pettämiset ja valehtelut ja sitten vielä jatkamaan elämää toisen kanssa. Nyt mulla on jotakin palloa hukassa. Niin mä kuulin äsken naistenhuoneessa, kun Hanna ja Maarit jutteli. Mistä? No sinusta. Musta? Niin, ja siitä, miten Maarit on tiennyt alusta asti, että kuka on Sofia oikea isä. Ja että mun mielestä sä oot hirveän suuri sydäminen. Otetaanpas malja sille. Saisinko hetkeksi kaikkien huomioon? No niin. Mä haluan toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi Club Gelin avajaisiin. Ja lausua kiitokset kaikille niille mahtaville ihmisille, jotka ovat tehneet tämän mahdolliseksi. Katjalle suurkiitos innovatiivisesta sisustuksesta. Ja Maaritille kiitos sähäkkäästä PR-toiminnasta. Hyvä mutsi! Ja lisäksi Kamilalle kyllä suurkiitos hänen tuoresta ja toimivasta konseptiajatuksesta. Ja lopuksi haluan lausua kiitokset projektin tärkeimmälle ihmiselle. Yhtiökumppanilleni, upealle naiselle, jota olen oppinut rakastamaan vuosien varrella yhä enemmän.